Fysio 2000 perusajatus on se, että meillä tietää varmasti, että treenaa oikein. Eli fysioterapeutti kun tekee ohjelman, niin silloin tehdään oikeita asioita. Ja meille pääsee joustavasti aamu 5:stä ilta 11:00 joka päivä. Ovitäkillä pääsee kulkemaan. Ja oli sitten urheilija, työikäinen tai ikäihminen, meillä löytyy niin kaikille palvelut. Että kaikki on tervetulleita ja treenaa meillä sulassovussa. Joo, kyllä näyttää tosi hyviltä tiloilta, että niin kuin he sanoivatkin, että on uusittu täällä ja pukuhuoneita nyt en käynyt sen enempää katsomassa, mutta tuovat, mitä tuossa nyt pelaajat ja kävi ja muuta, niin näyttää kyllä tykkäävä ja näyttää kyllä tosi siistiltä paikalta ja eiköhän täällä on hieno tehdä hommia. Olen kyllä tosi tyytyväinen, että saatiin tämmöinen yhteistyö tähän aikaiseksi, eli tämä täydentää tätä meidän joukkueharjoittelun osuutta sitten tämä fysiikkapuoli. Pystyvät pelaajat käymään yksittäin täällä, tekee omia ohjelmia. Tarvittaessa varaa just näitä ensimmäisiä käyntejä tänne ja kellä nyt on ehkä eniten sitten vaivoja. Ja varmaan tullaan sitten miettimään jatkossa, että pystytäänkö järjestämään joukkueharjoituksia ja saadaanko sisällytettyä ohjelmaa täällä. Onko se missä mulla on olkapäivä? Pystytään tekemään ennaltaehkäiseviä harjoitteita täällä, eli koitetaan pitää porukka ehjänä, ettei tulisi kauheasti loukkaantumisia. Ja tämmöistä liikehallintaa ja sitten ruvetaan kehittää harjoitteita, millä saadaan se takareisi toimimaan. Ettei tuu sitä kramppia tai fysiikkaharjoittelu on. Siihen meillä nyt on mahdollisuus täällä, että on tyytyväinen, että meillä on semmoiset tilat tässä nyt ja näin poispäin. Sitten ruvetaan kehittää harjoitteita.